Pemanityötä kyydissä, kuulemma. Kato vittu, nyt on niinku tyyli. Pitkää ympyrää, kyllä. Vähän hyytyy. Ajo. Kutonen vakio, mutta kaikkihan tietää, että M3 löytyy paukkua, lukkoperä ja kumi palaa. Ole hyvä! No niin, nyt rupee tapahtumaan. Ei hienosti palaa vai mitä yleisö? Kädet yhteen! Vitu hyvää! Vittu, että on vittu. Pyörii. Koko kenttä on käytössä, savua tulee. Upeat savut. Nyt lähti renkaat sulamaan. Näyttävän näköistä, koska se, että tässä todellakin on koko kenttä käytössä. Tullakaan mitään pientä keskikentän sladia. Onko nyt kovimmat savut tällä kertaa? Pidän vielä muutama ympärä, Pasi. Tää näyttää hyvältä. Kyllä! Loistavaa! Löytyykö yhtään käsiä yhteen Pasille? Miten on yleisö? Hienoa settiä. Mut säästellään tästä eteenpäin seuraavan kierroksenkin vähän, Pasi. Anna mennä, Toni. Ja kuunnelkaa noita pakoääniä, jumalauta! Toni on miiteissäkin grillannut kumia useamman kerran meidän kaikkien iloksi, ja sen huomaa. Kone ei yhdy pienilläkään kierroksilla. Se on nätti kuunneltavaa. On niinku vetää Jari. Mietitään pienillä kierroksilla vielä. Tolleen. Vittu millä lähtee. Joo, ihan pohjalta. No hei Toni, vedä nyt vähän muutama kiekka vielä. Joita ei todellakaan säästellä tänään. Elikkä todellakin kisan leveimmät. Ole hyvä. Ja manuaalia, jumalauta, mitä savua tulee perässä. Tässä todella näkyy, mistä V12 koneen väärästä puhutaan. Onko paras soutana iltana? Onko? Valttimailla ehkä mennyt nopeasti, mutta savua tulee vitusti. Kädet pystyy se iso kättä. Vanhat numeropelit vetää niin vitusti savua. Innoimmat savut tähän kilpailuun. Jumalautaa. Ainakin henkilökohtainen allekirjoittajien suosikki. Tämä. Pakko ottaa poikki. Nyt poikki. Saatiin yli. Isolla, kyllä. Aplodeja yleisö. Hyvä yleisö. Saa kannustaa. Huomatkaa. Lukkoperä. Upeaa settiä. Tää on mukavaa katsottavaa ja edelleen muistetaan, kilpailijoilla on nyt vapaa-aika, eli jos haluatte vetää kumit loppuun, vedätte, jos ette halua, niin ette vedä, mutta yleensä ottakaa toivoa, että tämä hauskuus ei lopu kesken. Niin ja edelleen, en nyt muistuttaisi, mutta sanotaanko näitä päivän parhaat savut palvittitaan. Suoritetaan suljetulla alueella normaalisti, niin kuin kaikki BMW-harrastajat tietävät. Niin kuin aina. Ja aina on myöskin ilo kuunnella M5. Nyt tulee savua! Nyt puhutaan niinku savua. Voi hyvänen aika. Kyllä! Näyttävän näköistä ja on pitkää kuistoa ja on reilusti savua. Kyllä! Viime vuonna meillä oli Saku Ritola, nyt meillä on 850 Pemari. Kuinka usein te näette tämän hintaluokan autoja, vanhoja miljoonapuuvelia vetämään kumit aivan loppuun? Tunnen tämän auton omistajan ja hän on helvetin hyvä jätkä. Jumalauta, näyttävän näköistä ja myöskin näyttävän kuuloista. Ja V12. Ei nyt tupaa suussa näin.
Riippuu tummaa. Ei, hetkone. Elämä on. Totta pitää olla. Tää on vitun polkuikentelee. Ei, pitäkää Mikä niillä on? 25. Vai? Motronikilla vai? Ei oo palaa. Frontti aukesi. Ei oo lukkoperä. Ei oo. Se puuttuu. Äsken koitti ottaa. No niin, Samuahan se.